Tommi tässä Interostilta, moi. Ja tässä lyhyessä videossa mä käyn läpi, miten me Interostille kevennetään HR:n työtaakkaa. Interest on siis työkalu, jolla HR saa täyden kontrollin omista kehitystarpeistaan, eikä rutiinitöiden automatisointiin tarvita hidasta IT-projektia. Nämä HR tukevat automaatiot saa käyttöön päivissä, ei kuukausissa. Kurkataan, miten Interest helpottaa HR-tiimin työtä. Interest hallinnoi ja koordinoi erilaisiin ihmisiin liittyviä prosesseja läpi työsuhteen elinkaaren. Täältä näkyy, mitä tällä hetkellä tapahtuu kenellekin, ja yksittäisen työntekijän osalta nähdään, mitä Interest on hänelle käynnistänyt ja missä vaiheessa eri työkulut menee. Tässä esimerkiksi perehdytykseen liittyviä työn kulkuja. Jokaisesta ohjelmasta päästään syvemmälle ja voidaan pureutua ihan yksittäisen tehtävän tasolle. Mitä on tapahtunut, mitä on vielä tulossa ja onko jossain ongelmia. Saat notifikaation, jos jossain johonkin pitää reagoida, mutta muuten ei vaadi manuaalista seurantaa. Tässä on tunnistettu ja automatisoitu erilaisia prosesseja, joista jokainen käynnistyy oikealle henkilölle, kun HR:n työkalussa havaitaan reagointia vaativa tilanne. Esimerkiksi perehdytyksen osalta, kun havaitaan HR-järjestelmästä, että esimerkiksi Helsingissä aloittaa uusi työntekijä, niin Interest aloittaa hänelle automaattisesti oikean työn kulun. Työn kulut koostuu niistä tehtävistä, joihin suurin osa HR:n ajasta menee. Näitä on etenkin viestintä, koordinointi, aikataulutus ja erilainen tietojen kerääminen. Interestin avulla suurin osa näistä voidaan helposti automatisoida valmista temploista, jolloin voit olla varma, että kaikki tehtävät suoritetaan juuri oikeaan aikaan. Tämä on runko, jonka jokainen tehtävä personoidaan jokaiselle työntekijälle automaattisesti.